Jitsi on ilmainen vaihtoehto Teamsille, Zoomille ja Meetille. Ja hyvin yksinkertainen käyttää. Et voi luoda tunnuksia, ainoastaan keksiä jonkun huoneen nimen. Koska et voi keksiä tunnuksia, et voi valita, kuka pääsee kokoukseen mukaan, vaan jokainen, joka tietää tämän huoneen nimen, hän voi liittyä tähän mukaan. Käytä siis huoneen nimeä tavallaan salasanana. Mene jitsi.orgiin, napsauta See it in action ja keksi tälle nimi. Ja se voisi vaikka olla pari numeroa ja sen jälkeen vaikka kuula ja laulu. Ja avataan kokous. Näet tässä tämän linkin, jonka lähetät kaikille osallistujille. Ja tietenkin voit keksiä tämän huoneen nimen etukäteen ja lähettää sen. Ja vaikka 15 minuuttia ennen kokouksen alkua avaat tämä kokous. Join meeting. Napsautetaan tuosta. Tässä alalaidassa suljetaan mikrofoni, näin, ja kamera. Tämän jälkeen odotellaan, että joku ilmestyisi paikalle. Ja nyt ilmestyi toinen käyttäjä paikalle. Tällä toisella käyttäjällä on kamera suunnattu kattoon. Ei siitä välitetä. Jos haluamme nähdä kaikki käyttäjät kerralla pienoiskuvina, napsautetaan tätä kuvaketta. Vasemmassa laidassa on chattiruutu. Ja tällä kuvakkeella voidaan viitata ja kaikki näkevät, että sinulla on jotain kerrottavaa. Tässä näet myöskin yhteysnopeuden, eli tässä näemme, että tässä kun en lähetä kuvaa ollenkaan, niin nopeus on tosi alhainen, kun taas tällä toisella tämä toinen käyttäjä lähettää 0,1 megalla. Jos on myöhäisiä tulijoita, voit tämän kuvakkeen kautta saada tämän osoitteen uudestaan. Kopioi se tuosta ja lähetä mailitse tai chatilla tai millä vaan. Sen avulla uusi käyttäjä pääsee kirjautumaan tai liittymään kokoukseen. Jos haluat enemmän turvallisuutta, niin voidaan käyttää odotushuonetta. Eli Enable Lobby tarkoittaa sitä, että ne, jotka ovat tulossa kokoukseen, he eivät automaattisesti pääse sisään, vaan sinun pitää sallia heidän tulonsa. Vaihtoehtona voit käyttää salasanaa, eli lähetät heille salasanan, jota he sitten käyttää avaimena. Täältä löytyy enemmän asetuksia. Jos nettiyhteytesi ei ole kovin hyvä, voit huonontaa tätä videolaatua. Taustan voit sumentaa, mutta kokeile omalla koneella, miten se toimii. Voit mykistää kaikki muut kuulijat ja näet tästä tilastoa, kuka puhuu eniten. Muiden ohjelmien tapaan yhteys suljetaan tällä punaisella luurilla.